Ilta-Sanomat vääristelee totuutta, ja minäpä kerron teille siitä. Ilta-Sanomat julkaisi vähän aikaa sitten artikkelin otsikolla Taas kaos Valkoisessa talossa, jossa kirjoittaja Kaisla Kuuskoski vääristelee faktoja, vähättelee väkivaltaisuuksia ja itse asiassa jopa syyttää Etelä-Afrikan valkoista väestöä epätasa-arvoisesta yhteiskuntajärjestyksestä. Hän myös yhdistää valkoisiin kohdistuneet väkivaltaisuudet huuhaana, joka ei ole mitään muuta kuin äärioikeistolaista salaliittoteoriatason propagandaa. Minä kerron teille, mitä hän väitti ja miksi hän on väärässä. Aloitetaan tästä. Donald Trump väitti valheellisesti muun muassa, että Etelä-Afrikassa olisi menneillään laajamittainen maanviljelijöiden tappaminen. Trump puhui myös Etelä-Afrikan valkoisesta kansanmurhasta, josta hän on aiemminkin virheellisesti puhunut. Donald Trump myös muun muassa väitti, että tuhannet ihmiset pakenevat Etelä-Afrikasta. Kaisla käyttää väittää-sanaa usein silloin, kun hän haluaa johdattaa lukijan siihen suuntaan, että joku valehtelee asiasta. Eli Ilta-Sanomien journalistin mielestä valkoisiin viljelijöihin ei kohdistu minkälaisia ongelmia ja valkoiset eivät ole muuttaneet pois maasta. Tässä on Van Aarten kirjoittama artikkeli tutkimuksesta, jossa selvisi, että peräti 1 miljoona valkoista on muuttanut pois Etelä-Afrikasta 10 vuoden aikana. Pääsyyksiin lueteltiin rikollisuuden ja väkivaltaisuuden kasvu, heitä itseään kohtaan. 1 miljoonaa aika paljon, sillä valkoisia eteläafrikkalaisia oli noin 4–5 miljoonaa. Eli 20–25% väestöstä on jättänyt kaiken taakseen ja muuttanut pois turvallisempaan maahan. Ilta-Sanoman mukaan mitään poismuuttoa ei ole, ja tämä on vain pelkkä Trumpin harhaa. Huomioi, että 1 miljoona ihmistä muutti pois 1995 ja 2005 välillä. Eli puhutaan vain 10 vuodesta. Kaisla jatkaa. Trump myös väitti, että eteläafrikkalaisia maanviljelijöitä tapetaan sen jälkeen, kun heiltä on viety heidän maansa. Ramaphosa kieltää tappamisen. Taas hän käyttää tuota väittää-sanaa ilmaisemaan sen, että Trump valehtelee. Etelä-Afrikassa on käytössä tällainen poliittinen linja kuin BEE. Mitä BEE tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että mustille eli enemmistölle annetaan erikoisoikeuksia muihin vähemmistöihin verrattuna. Tätä perustellaan apartheidillä, josta on tullut kuluneeksi jo 35 vuotta. Etelä-Afrikassa on käytössä lainsäädäntöjä, joissa esimerkiksi yritysten ja julkisten organisaatioiden on palkattava mustia ennen muita. Heillä on olemassa myös sellaisia lakeja, joissa valkoiset yrittäjät joutuvat antamaan osan tai jopa enemmistön omistuksen yrityksestään mustalle ihmiselle. Jotkut yritykset, yleensä suuryritykset, joutuvat asettamaan mustia yrityksen hallituksiin ja johtoon. Siis kuvittele, sinä otat ison riskin hakemalla pankista lainaa, luot yrityksen, teet persehiellä töitä ja saat yrityksen siihen pisteeseen, että se on kannattavaa, vaan sen vuoksi, että joku muu ottaa yrityksen haltuun, ihan vaan siksi, koska et ole mustaihoinen. Etelä-Afrikan presidentti itse asiassa allekirjoitti lain, jossa maata voidaan vallata tai takavarikoida yksityisiltä henkilöiltä ilman, että he joutuvat antamaan siitä korvausta. Laki oli kohdistettu nimenomaan valkoisille maanviljelijöille, sillä valkoiset maanviljelijät ovat erittäin vihattuja Etelä-Afrikassa. Tätä sitten perusteltiin sillä, että suurin osa maatiloista on valkoisten hallussa ja tämä antaa heille oikeuden anastaa heidän omaisuuden. Kaisla jatkaa näin. Trump väittää, että Etelä-Afrikan valkoiset, etenkin afrikaanerit, joutuvat kotimaassaan rotuun perustuvan epäoikeudenmukaisen syrjinnän kohteeksi. Samanlaiset väitteet ovat levinneet jo pitkään äärioikeistopiireissä ja niitä tukee Trumpin etelä-afrikkalaissyntyinen luottomies Elon Musk. Ja tässä vilahtaa tämä usein käytetty äärioikeisto-salaliittoteoriakortti, jota laitavasemmistolaiset journalistit ja kolumnistit usein nostavat esille. Tämä on heidän tapa vähätellä asioita ja joskus myös valehdella asioista. Kun joku asia liitetään äärioikeistolaiseen salaliittoteoriaan, niin sillä yritetään laiskasti johdattaa lukija harhaan. Eli Ilta-Sanomien valkoisiin kohdistuvat hyökkäykset ja lainsäädäntö, joka antaa ei-valkoisille luvan ottaa haltuun valkoisten omaisuutta, maata ja yrityksiä, on Ilta-Sanomien mielestä pelkkää huuhaata. Juttu jatkuu näin. Etelä-Afrikka ei tilastoi rikoksia ihonvärin perusteella, mutta tuoreimpien lukujen mukaan lokakuun ja joulukuun välillä viime vuonna murhattiin lähes 7000 ihmistä. Näistä 12 oli kyse iskuista maatiloille. 12 1 oli maanviljelijä, 5 oli maatilojen asukkaita ja 4 työntekijöitä, jotka olivat kaikki todennäköisesti mustia.
Eli Kaisalan mielestä maanviljelijöihin kohdistuneita murhia tapahtuu todella vähän, eli 12 kappaletta vuodessa. Ja jos niitä tapahtuu, niin uhrit ovat todennäköisesti olleet mustia. Kaisala repi varmaan perseestänsä nämä tilastot, koska näitä tilastoja on kerätty useamman tahon voimista. Ja ne kaikki tilastot näyttävät paljon suurempia uhrimääriä. Agrisa, joka on Etelä-Afrikan vanhin ja isoin maatalousjärjestö, ja SAPS, joka on periaatteessa Etelä-Afrikan poliisivoimat, heidän tilastot ovat ihan eri mieltä Kaisala Kuuskosken kanssa. Heidän tilastojensa mukaan maanviljelijöihin kohdistuu vuosittain satoja ja joskus peräti 1000 hyökkäystä vuodessa. Murhattujen määrät pyörii 50–100 välillä. Uhrit ovat usein perheellisiä tai joskus kokonaisia perheitä. Huomaa, että tilastoja ei ole kerätty 2006 vuoden jälkeen. On yleisesti uskottu, että koronan jälkeen väkivaltaisuudet ovat vaan kohonneet, mutta tästä ei ole luotettavaa tilastoa, sillä kukaan ei sitä kerää enää kokoaikaisesti. Muista, että valkoisten eteläafrikkalaisten määrä on lähellä Suomen väkilukua. Itse asiassa se on vähemmän. Nyt kuvittele, jos meillä täällä Suomessa tapahtuisi vuosittain 1000 hyökkäystä maatiloille, joka veisi kymmenien tai satojen ihmisten hengen. Tämähän olisi ihan käsittämätöntä. Ja vielä enemmän käsittämätöntä on Kaisala Kuuskosken väittämä siitä, että maanviljelijöitä tapetaan vain 12 vuodessa. Mistä hän on repinyt nämä luvut? Kuka tietää? Ja tässä on Kaisalan viimeinen väittämä, joka on kaikkien aikojen älynväläys. Hän sanoo kirjoituksessa, että valkoiset pitävät hallussaan 61% johtotehtävistä, kun taas mustat vain 7,7%. Tässä hän yrittää mustamaalata valkoiset eteläafrikkalaiset rasisteiksi ja taas mustat eteläafrikkalaiset uhreiksi. Tätä asiaa Kaisala ei viitsinyt edes selvittää, miksi näin on. No minäpä kerron. Kuten aikaisemmin tässä esityksessä kerrottiin, niin Etelä-Afrikassa on käytössä poliittinen linja, jossa asetetaan lakeja, jotka hyödyttävät mustia ja polkevat kaikkia muita. Yksi niistä on palkkaaminen. Yksityiset ja julkiset organisaatiot eivät voi palkata valkoisia ennen kuin he ovat palkanneet kiintiömäärän mustia. Tämä vaikeuttaa erittäin paljon työnsaantia valkoisilla. Tällöin valkoisille jää vain yksi mahdollisuus hankkia elantonsa. Heidän täytyy ruveta yrittäjäksi. Kun he perustavat yrityksen, niin heistä tulee automaattisesti toimitusjohtajia, eli oman itsensä pomoja. He ovat johtoasemassa. Ja nyt Kaisala kehtaa väittää, kuinka epätasa-arvoista on, koska niin moni valkoinen on johdossa. No kai ne on toimitusjohtaja, kun eivät pääse töihin minnekään muualle. Siis tää on aivan uskomaton tää Kaisala, mutta eipä monikaan muu meistä odota paljon Ilta-Sanomien toimittajilta. Etelä-Afrikan yksityinen turvallisuusala on maailman suurin. Peräti 2,7 miljoonaa on rekisteröitynyt yksityiseksi turvallisuusalan harjoittajaksi. Tässä on kuva yleisestä turvallisuutta lisäävästä laitteesta, nimittäin turvaovi oman kodin sisällä. Ei riitä, että löytyy ase, ei riitä se, että sun pihan ympärillä on aita, ovissa on turvalukot ja se, että sulla on paniikkinappula siellä sun makuuhuoneessa, joka sitten hälyttää turvallisuusalan työntekijän paikalle. Yleensä aseistautuneena. Tunnetteko tätä herraa oikealla? Hänen nimensä on Julius Malema. Hänen suurin poliittinen pääteema on valkoisten tappaminen. Kyllä, kuulit oikein. Hän huutaa tuhatpäiselle yleisölle siitä, että jokainen valkoinen on tapettava, lapset ja naiset myös. Hänen puolueensa on tällä hetkellä Etelä-Afrikan 3. suurin puolue sekä nopeiden kasvava puolue. Ja sen on ennustettu tulemaan toiseksi suurimmaksi, ellei jopa suurimmaksi puolueeksi tulevaisuudessa. Mut hei, älä anna minunlaisen äärioikeistosalaliittoteoreetikon kertoa sinulle, miten asiat on. Annetaan EFF-puolueen edustajien sekä Juliuksen itse kertoa, mitä mieltä hän on valkoisista eteläafrikkalaisista. But we are starting with this whiteness. We are cutting the throat of whiteness. Shoot to kill. Namaza. Kill the poor. The farmer. Kill the poor. The farmer. Brr, pa. Pa. Brr, pa. Pa. Jokainen teistä varmaan kuuli sanat kill the poor, the farmer.
Puorilla siis tarkoitetaan valkoista. Ekassa videossa EFF-puolueen edustaja puhui valkoisten naisten ja lapsen tappamisesta, samalla kun yleisö hurrasi. Tällainen kansanmurhaa kannattava ja valkoisten aseman heikkenemistä kannattavaa politiikkaa harjoitetaan lähestulkoon jokaisessa eteläafrikkalaisessa puolueessa, koska se on erittäin suosittua, kuten se oli suosittua Zimbabwessakin. Silloin valkoiset tapettiin ja karkoitettiin maasta. Kaisla Kuuskoski sitten puolustelee kansanmurhaa ja valkoisten alistamissa täällä 1000 kilometrin päässä Etelä-Afrikasta kirjoittamalla vaihtoehtoisia totuuksia suomalaisille, joilla ei ole sen enempää hajua Etelä-Afrikan rotupolitiikasta tai mistään muustakaan. Tein tämän videon ihan vain siksi, koska merkittävä osa Hesarien, Iltalehden ja Ilta-Sanomien artikkelista on lähinnä mielipidekirjoituksia eikä niinkään uutisia. Näistä mielipidekirjoituksista paistaa läpi kirjoittajan poliittiset näkemykset, kuten tässä Kaislan tapauksessa. Hän pitää etelä-afrikkalaista valkoista ihmistä lähinnä miestä rikollisena ja rasistina, ja taas he, jotka tuovat esille valkoisten aseman polkemista, ovat sitten hänen silmissään oikeistolaisia valehtelijoita. Haluaisin vaan näyttää teille, miten tätä totuutta vääristellään valtamediassa. Joskus uhreista tehdään rikollisia ja toisinpäin, riippuen siitä, mikä ihonväri ja sukupuoli tai mikä poliittinen suuntaus tällä tekijällä tai uhrilla on. Muista, että Kaislan mielestä mikään puolue ei ole sitä mieltä, että valkoisia viljelijöitä kansanmurhataan. Tosin nämä puolueet ovat sitä mieltä, että heidät pitäisi murhata. Näyttää siltä, ettei satojen valkoisten viljelijöiden vuosittaiset murhat täytä kansanmurhan merkeä, ainakaan Ilta-Sanomissa. Omaisuuden, maan ja yritysten haltuun ottaminen on ilmeisesti heidän mielestä ansaittua, sillä se tapahtuu rasistisille valkoisille miehille, tai ainakin ne ovat Kaislan mielestä vähättelyn arvoista. Tämä, kuten moni muu Ilta-Sanomien tarina, on mielipidekirjoitus eikä oikea uutinen. Jos pääsit tänne asti, niin kiitoksia siitä, että jaksot katsoa jakson loppuun. Jos mahdollista, niin tykkää videosta ja jaa tätä videota kaikille. Totuus kuuluu kaikille ja se on meidän tavallisten tallaajien vastuulla levittää sitä, koska toimittajista ei ole siihen. Tämä on yksi video ja yksi aihe, jossa toin esille toisen puolen. Jos tämä video saa katseluita, niin voin tehdä jatkossa enemmän videoita, joissa paljastan, miten asiat oikeasti ovat, eikä miten asiat ovat toimittajien mielestä. Kiitos ja näkemiin.